Ukrainan vastahyökkäys Venäjää vastaan on kestänyt yli 2 kuukautta ja länsimaat ovat seuranneet tilannetta tarkoin. Toimittajamme Jouko Luhtala, kuinka tuo vastahyökkäys on oikein edennyt? Jos kartalta katsoo, ja kartta kertoo tässä tapauksessa aika ison osan kuvasta, niin hyvin heikosti voisi näin summauksena sanoa, että Ukraina on ollut 3 pääsuuntaa. Yritetty on toki muualtakin, mutta Länsi-Zaporizhzhia, joka on itään Hersonista Etelä-Ukrainassa, jossa viime vuonna Ukraina saavutti huomattavaa menestystä vastahyökkäyksellään, niin siellä on yksi yritysalue ollut, toinen on ollut Zaporizhzhian ja Donetskin alueen välimaastossa, edelleen Etelä-Ukrainassa, ja kolmas on sitten Itä-Ukrainassa Bahmutin suunnalla, jossa tunnetusti taisteltiin kuukausitolkulla tästä rauniokaupungiksi muuttuneesta Bahmutin kaupungista. Ja Ukraina on oikeastaan viikoittain pääasiassa apulaispuolustusministerinsä suulla ilmoittanut, että kuinka paljon he ovat, no he käyttävät sanaa vapauttaneet, vallanneet takaisin Venäjän miehittämiä alueita. Ja se on pyörinyt siinä 10-24 kilometrin viikkotahdilla, joka on huomattavan vähän. Että rintamalinja on kuitenkin satoja ja satoja kilometriä pitkä. Ja jälleen kerran, jos palaa tähän karttaan, niin jos menee vaikka kuukaudenkin kerralla eteenpäin, niin niitä eroja on hyvin vaikea havaita. Voidaanko sitten vastahyökkäyksen sanoa epäonnistuneen? No, sota-asiantuntijat sekä Suomessa että kansainvälisesti ovat sitä mieltä, että on liian aikaista sanoa, onko tämä vastahyökkäys epäonnistunut vai ei. Toisaalta Venäjän talvihyökkäys, joka myös tapahtui varsin laajalla rintamalla vähän samaan tapaan kuin nyt tämä Ukrainan vastahyökkäys, niin se tuomittiin kyllä huomattavan paljon nopeammin epäonnistuneeksi. Että jos Venäjä olisi hyökännyt näin hitaasti ja tuskaisesti kuin Ukraina nyt on hyökännyt, niin uskoisin, että sota-asiantuntijat lännessä nopeammin arvioisivat vähän saman tapaan kuin Vladimir Putin, että se on epäonnistunut, mutta ollaan kuitenkin niin kuin halukkaita antamaan ilmeisesti aikaa. Pääperusteluna on yleensä ollut se, että näistä Ukrainan niin kuin hyökkäysvoimaisimmista prikaateista, jotka on pääosin länsiaseilla varustettuja ja länsimaissa koulutettuja, niin ilmeisesti ainakaan kaikkia, mahdollisesti suurinta osaa, ei ole vielä taisteluissa nähty. Ja Ukraina itse on toistuvasti sanonut sitä, että heidän pääiskuaan ei ole vielä tullut. Puhutaan kohta enemmän. Näin MTV-uutiset livessä eilen vierailut puolustusvoimien ex-komentaja arvioi Ukrainan vastahyökkäyksen ongelmia. Miksi tuo eteneminen ei ole ollut toivotunlaista? Niin, tässähän on arvioitu sitten ja odoteltu jo silloin keväältä, että kun maa on kuivannut, että Ukraina lähtee vastahyökkäykseen ja Venäjällä on ollut tässä aikaa useita kuukausia, yli puoli vuotta, linnoittaa näitä rintamalinjoja, useita 3 eri rintamalinjaa tai tällaista puolustuslinjaa sinne ja myöskin miinottaa niitä voimakkaasti, että kyllä tässä oikeastaan odotusarvo olisikin pitänyt olla sille, että se joka tapauksessa tulee olemaan työlästä ja haastavaa, että ei se sinänsä mielestäni ole yllättävää. Niin, mitä muita syitä sitten voi olla sille, että ei Ukraina ole pystynyt parempaan menestykseen? No, se tietysti hieman riippuu siitä, keneltä kysytään, että Ukraina on syyttänyt länsimaiden tuen myöhäistä saapumista, mikä sinällään pitää paikkansa. Tai on hyvä perustelu, että Ukraina joutui myöhästyttämään tätä hyökkäystään. Se, että olisivatko he aidosti halunneet hyökätä aikaisemmin kuin hyökkäsivät, se on lähinnä historian tutkijoiden selvitettävä. Mutta siis joka tapauksessa selvää on, että Venäjälle jäi enemmän ja enemmän aikaa rakentaa puolustusasemiaan. Sitten sota-asiantuntijat on hyvin paljon viime aikoina puhuneet tästä, että Ukraina ei hallitse eri aselajien yhteistyötä niin laajassa mittakaavassa kuin sen pitäisi sujua, että tällaisten voimakkaiden puolustusrakennelmien läpi päästäisiin. Että se hyökkääminen on ollut tipottaista ja enemmänkin, että on tehty asioita peräjälkeen sen sijaan, että ne tehtäisiin yhtä aikaa. Saksan armeijan laatimassa raportissa, joka tuossa viime kuun lopulla epäilemättä Ukrainan suureksi iloksi vuoti saksalaislehti Bildille, niin he sanoivat, että Ukraina on palotellut nämä
länsikoulutetut yksiköt liian pieniksi yksiköiksi, että niillä ei ole mahdollisuuksia toimia riittävän tehokkaasti ja että siellä on tällaista niin kuin neuvostoliittolaisen sotilaskulttuurin jäämistöä hyvin paljon, mikä sitten taas länsimaissa ajatellaan, että komentoketjussa pitäisi niin kuin mahdollisimman alhaallakin olla mahdollisimman paljon vastuuta. Ja neuvostokulttuurissa taas on sitten toinenlainen perintö, johon sekä kuitenkin Venäjän että Ukrainan armeijat edelleen hyvin voimakkaasti nojaavat. Ja ehkä sellaisen summauksen voisi sanoa, että yhtä yksittäistä syytä on niin kuin hyvin vaikea osoittaa, että siihenhän nyt tietysti helposti pyritään, että olisi kiva sanoa, että tästä yhdestä asiasta se johtuu, mutta sodankäynti on kuitenkin äärimmäisen monimutkaista ja moni asia vaikuttaa lopputulokseen. Ja merkitystä on muun muassa koulutuksella. No, Ukraina sai vastahyökkäystä varten muun muassa Leopard 2 taistelupanssarivaunuja ja Bradley rynnäkkövaunuja. Mikä niiden rooli on ollut? Keskustelin eilen sotatieteilijä Ilmari Käihkön kanssa ja hän otti tähän sillä lailla kantaa, että niinku länsimaissa on ehkä yliarvioitu tätä länsiteknologiaa. Että se kyllä on parempaa kuin tämä venäläisillä käytössä oleva teknologia, siis sotilasteknologia, mutta se ei ole ratkaisevasti parempaa. Että Venäjällä on kuitenkin paljon tätä kalustoa. Ukrainankin kalustosta niin kuin merkittävä osa, suurin osa, on edelleen tätä itä-eurooppalaista perintöä tai neuvostoliittolaista perintöä. Ja ennen vastahyökkäyksen alkua Venäjä uhos, että nämä Leopardit palaa siinä, missä venäläistankitkin. Ja se on pitänyt paikkaansa, että on nähty vahvistettuja kuvia Leopardeista, saksalaistankeista, Bradley-rynnäkkövaunuista, jotka on yhdysvaltalaistekoa, niin kyllä ne niihin miinoihin pysähtyy. Ja jos venäläinen panssarivaunu niitä ampuu, niin ei siellä kovin kivaa ole, vaikka se olisikin Saksassa valmistettu se panssarivaunu. Miten sitten Venäjä on tässä Ukrainan vastahyökkäyksen aikana toiminut? No, oikeastaan vastahyökkäyksessä täytyy hieman pakittaa. Ihan sen verran, että pääsyy niin kuin Ukrainan epäonnelle Venäjän toimien kautta katsottuna on se, että Venäjä valmistautui tähän vastahyökkäykseen käytännössä kuukausia. He ovat rakentaneet puolustuslinjoja ja ex-komentaja Lindbergiä lainaten, niin kylväneet valtavan määrän miinoja. Siis näitä miinoja on niin kuin ollut sitä luokkaa, että niillä on ylipäätään ukrainalaisilla ollut ongelmia päästä edes varsinaisiin taisteluihin. Et miten venäläiset on sitten hyödyntänyt näitä miinoja on, että he tarkkailevat droneilla tätä tilannetta, ja kun siellä jossain miina räjähtää ja siihen jää ukrainalaisia panssareita, niin sinne lähetetään koordinaatit tykistölle ja taisteluhelikopterit panssarintorjuntaohjuksineen perään. Ja nämä on varsin helppoja maaleja venäläisille. Nämä on täysin paikallaan pysyvät kohteet. Ovatko sitten odotukset olleet lännessä realistiset tämän vastahyökkäyksen suhteen? No, ei ehkä lännessä, että on jossain määrin ehkä syyllistytty Venäjänkin aliarviointiin, että Käihkö nosti esille tätä, että on aluksi ajateltu, että nämä länsivaunut nyt vain menee tästä venäläisten puolustuslinjasta läpi, ja paljon puhuttiin siitä, että paras mahdollinen Ukrainan tavoite voisi olla ihan päästä Asovin merelle saakka ja niin kuin katkaista tämä maasilta Krimille. Nythän nämä näyttää niin kuin äärimmäisen epätodennäköisiltä, suorastaan unelmilta. Et siihen nähden nämä odotukset on olleet epärealistisia. Ja sotatieteilijä Käihköä siteerata, niin alusta lähtien niin kuin asiantuntijoiden mielestä on ollut selvää, että useampi vastahyökkäys on todennäköisempi kuin että tästä tulisi sellainen koko sodan päättävä yksi isku. Se ei ollut realismia. Venäjä miehittää kuitenkin niin merkittävää osaa Ukrainasta. Ja toisaalta lännessä on kyllä naureskeltukin joillekin yksittäisille asioille ja nostettu niitä. Kyllä, ja varsinkin tämmöisiä niin kuin yksittäisiä videoita, joissa niin kuin näkyy hyvin anekdoottimaista toimintaa ja hyvin usein ei oteta oikeastaan huomioon sitä, että niissä tilanteissa mahdollisesti niin kuin ulkopuolta katsottuna aidosti hölmöstikin toimivat venäläiset, niin ihmiset nyt vain näyttää usein aika hölmöiltä silloin, kun niitä päin ammutaan. Silloin ei toimita kovinkaan usein täysin järkevästi. Ja Ukraina totta kai mielellään levittää juuri sellaista materiaalia, jossa Venäjän armeija näyttää mahdollisimman
typerältä ja hölmösti toimimaan. Ja voihan epäonnistumisista oppia myös, että seuraavalla kerralla ei tapahdu näin. Kyllä, ja tästä on puhuttu paljon. Niinpä. No lehtitietojen mukaan Ukraina on vaihtanut taktiikkaansa ja pyrkii kulutussotaan. Miksi? No, kovat tappiot ja se yritetty taktiikka selvästi, vaikka Ukraina on pitänyt kiinni tästä, että päähyökkäystä ei ole tehty, niin tätä aivan parasta keihäänkärkikalustoa, leopardeja, bradleja, sun muuta, syötettiin kyllä niihin taisteluihin heti alkuvaiheessa. Nähtiin paljon kuvia, joissa niitä oli, joko ne oli vaurioitunut, tuhoutunut tai hylätty. Ja sitten aika moni sota-asiantuntija on sitä mieltä, että kulutussota sinällään on tyhmä tapa sotia, mutta Ukraina selvästi uskoo siihen, että ne pystyy käymään tätä kulutussotaa tavalla, joka suosii heitä. Sota-asiantuntijat on vähän sitä mieltä, että kulutussota todennäköisesti suosii pitkässä juoksussa Venäjää, koska Venäjä on isompi maa, sillä on enemmän teollisuutta, enemmän kalustoa, enemmän ammuksia. Jos molemmat osapuolet tyytyy ampuu tykeillä toisiaan vaikka vuoden ajan, niin todennäköistä on, että Venäjä pystyy ampua per päivä enemmän. Ja vaikka on paljon puhuttu siitä, että Ukrainan tykistö on merkittävästi tarkempaa, niin hyvin monet asiantuntijat on muistuttanut siitä, että no Venäjä ampuu sitten vain enemmän. Ja Ukraina selvästi, tai ei selvästi, mutta todennäköisesti pyrkii tällä kulutussotavaiheella nyt pääsemään niin kuin takaisin siihen liikesotaan, jossa tällainen Lindberg puhui paljon tästä, että usein sanotaan, että vaaditaan kolminkertainen ylivoima, mutta jos päästään niin kuin liikesotaan, päästään yllättämään vihollinen, niin ei välttämättä tarvitakaan. Voi riittää huomattavastikin vähempi. Että hän puhui tällaisesta sotakoulumantrasta, jota turhan usein toistetaan. Lindbergistä puheen ollen, niin seuraavaksi kuullaan ex-komentaja Lindbergin arvio siitä, että miten pitkään tuo Ukrainan vastahyökkäys voi vielä kestää. Nyt me olemme elokuussa ja kyllä jossain vaiheessa syksyä sitten se sade tulee ja se muta tulee ja sitten nämä raskaammat mekanisoidut joukot, telatykit, panssaroidut ajoneuvot, taistelupanssarivaunut, niin ne lopulta sitten sinne pellolle uppoaa mutaan. Eli siinä mielessä niin tässä elokuun aikana voisi ajatella sille, että olisi tärkeää jossain vaiheessa sitten nähdä ja ehkä ukrainalaistakin sitten todeta, että no nyt sitten on jossain se onnistunut isku meneillään, koska jos ja eihän sekään päivässä eikä muutamassa viikossa ohi olla joka tapauksessa. Eli jos ei sitä sitten ala tulla tässä elo-syyskuulla, niin sitten tietysti herää se kysymys, että tuleeko sitä ennen syksyä ja ennen sitten tätä kosteaa aikaa, koska sitten on olemassa se riski, että se jää tulematta tämän loppuvuoden puolella ja sitten katsotaan taas yksi talvi. Kun tämä nyt vaikuttaa tämä hyökkääminen olevan vaikeaa, niin miksi sitten Ukraina päätti kesällä ryhtyä toimeen? Pakko on hirveän hyvä motivaattori. Ukrainalla on tosi vähän vaihtoehtoja. Sotatieteilijä Kähkö ja siteeraten Ukrainan tilanne on käytännössä hirvittävä. Venäjä miehittää viidesosaa maasta, on selvästi täysin haluton neuvottelemalla nykyisissä olosuhteissa luopumaan näistä alueista, joten Ukrainan poliittiselle johdolle ja sodan johdolle jää hyvin vähän vaihtoehtoja. On pakko hyökätä, jos ne alueet haluaa takaisin, ja hyökätään oikeastaan pakko myös sen takia, että Ukraina pystyy osoittamaan lännelle, että tämä aseapu auttaa, että Ukraina voi aidosti voittaa tämän sodan. Kiitoksia Jouko näistä kiinnostavista arvioista. Lisää uutisia Ukrainan vastahyökkäyksestä osoitteessa ntvuutiset.fi.